merkitse sitä, että saa tehdä, ainakin tällä hetkellä mitä tehdään, niin todella merkityksellistä työtä ja onnistumista. Ja on kuitenkin noterattu yrityksenä hyvinkin monelta taholta, eli yhteiskunnallisesti sillä on merkitystä. Ja tietenkin se työskentely tuossa sektorissa, kun ajatellaan, että siellä on niinku senioreita ja muutenkin erityisryhmiä, palvellaan turvateknisesti, niin he ei ole mitään tekniikan käyttäjiä, eikä heiltä ole tarkoitus vaatia mitään tekniikan käyttöä, eikä he välttämättä kykenekään siihen. Sitten tietysti henkilöt, jotka avustaa näitä erityisryhmiä, dementikkoja, mielenterveys, he on tietenkin sairaanhoitajia, hoitopuolen henkilöitä, ammattilaisia, eikä heidän päätyy ole käyttää tekniikkaa, vaan se tekniikkahan pitäisi olla täysin taakse häipyvä apuväline. Se vaan toimii itsekseen ja auttaa sitä asukasta kautta henkilökuntaa toimimaan turvallisesti ja saadaan ne riittävät tiedot sieltä. Että tietenkin se keskustelu näiden niin kuin loppukäyttäjien, asiakkaiden, hoitohenkilökunnan kanssa on oltava tietyllä tasolla. Yrityksen perustamisideana on ollut turvatekniikan perustaminen ja oikeastaan ajatus on ollut siinä se, että Sami, minun pikkuveli, on ollut koko ajan turvatekniikan alalla ja 2001 vuoden alusta perustettiin yritys ja siinä vaiheessa alettiin sitten tekemään niin kuin normaali yritysturvallisuutta ja sitten markkinoilta tuli kuitenkin aika paljon tietoa siitä ja kyselyä, että olisiko niin kuin erityisryhmille tämmöisiin turvaratkaisuja ja alettiin kehittämään sitten sitä ja tuotteen idea on lähtenyt oikeastaan asiakkaiden tarpeista, eli on tämmöisiä ikäihmisiä, joilla on pelko, että he jää ulos postilaatikolla käydessään ja siitä lähti koko tuotekehitys, että me lähdettiin siitä kokeilemaan. Kyllä se tuotekehityksessä on niin kuin ollut semmoisia tilanteita aika pitkälti, että on mietitty, että voiko se toimia ja se, että kuitenkin niin kuin meidän pitää puhua tietyllä tapaa hoitopuolen kieltä, sopeuttaa se tekniikka sinne. Eli jos niin kuin katsoo meidän kotisivuja, materiaalia ja kaikkea, ei meillä puhuta tekniikasta mitään. Me puhutaan vain toiminnosta. Tietenkin me on uitu niin kuin vastavirtaan suomalaisessa mittakaavassa, kun on Rovaniemeltä tuotu teknologiaa, uutta kehitystä, niin sitten kun lähdet tuonne Etelä-Suomeen menemään, niin siellä on omat pienet haasteensa ja se on tietynlainen vientiponnistus, kun lähdet. Yrityksemme on tehnyt monipuolista yhteistyötä yrityspalveluiden kanssa, eli Lapin elyn kanssa on ollut yhteishankintakoulutusta, tuotekehityskoulutusta, investointitukea, avainhenkilöpalkkausta. Eli kyllä sieltä löytyy hyvin monipuolisia työkaluja. Se, että hyvin helposti, jos sitä lähdetään, niin mekin kahdestaan lähdettiin tekemään. Jos ei olisi lähdetty mihinkään koulutuksiin, tämmöisiin kehittämisohjelmiin, tämmöisiin mukaan, niin me olisi vaan itse kaikessa viisaudessa me päätetty, että näin tehdään. Ja sitten kun siitä olisi tullutkin susi tai mikä olisi tullutkaan, niin ei olekaan sitä verkostoa, joka olisi ollut sitten tukemassa ja ennakoimassa, että et eihän se välttämättä tarkoita sitä, että sinua aina tuetaan, vaan on se tukemista sekin, että kun sinulle sanotaan, että mietipä ihan oikeasti, että onko tosissaan.